No niin, ja sitten on tullut aika hyvästellä Jokijärvi. Lähdetään puskeutumaan kohti Pohjanmaata. Ihan mukava reissu, ei siinä mitään. Majoitus oli, sanoisinko, kohtuullinen. Pikkusen tietysti aina voisi olla esimerkiksi ulkopuolen siistimisessä varaa petrata, ja sähköpistokkeita ehkä saisi olla enemmän tuolla sisällä, että se on jäänyt jonnekin 80-90-luvulle niiltä osin. Mutta ihan mukavasti tultiin toimeen ja jopa viihdyttiin, että kyllä tänne kelepaisi toistekin tulla. Nyt viedään avaan ja kysytään, ollaanko jotakin velkaa, ja sitten lähdetään Taivalkosken S-Marketin kautta kohti Oulua ja kotoa. Jokijärvi päättää täältä tähän.